No joo, ja oikein hyvää päivää vaan kaikille radion kuuntelijoille. Ja nyt sitten alettiin muuten jo Elvis-tuntea Memphisissä ja lähiympäristössä. Pojathan teki jo tässä vaiheessa ahnesti keikkaa. Kiersivät paikallisia kuppiloita ja lähiympäristöjä. Äiti Gladys Presley, uhkea rehevä tumma syvän etelän kaunotar. Nähtiin useina iltona istumassa levottomana kuistillaan kiikkastoolissa. Virkkaamassa patalappua tai hämmentämässä pottumuusia pojalleen. Oottamassa poikaa kotiin. Niin, että nyt pojat oli siis laajentanut keikkareviiriään. Ja kovalla tohinalla kerrettiin Yhdysvaltain etelävaltioita. Tennessee, Florida, Texas, Alabama, Arkansas, Louisiana, Mississippi. Ja seuraavassa kuussa Elvis-kavereinen oli lähdössä esiintymään ensimmäiseen merkittävään paikkaan. Etelävaltioiden tunnetuimpaan ja suosituimpaan suoraan Louisiana High Ride-radio-ohjelmaan. Ja sitten uskonnolliset herätysliikkeet koti Graceland'n muutettu markkinapaikaksi. Samoin koko Elvis Presley Boulevard'n Memphisissä. Joka päivä nähdään milloin missäkin päin maailmaa. Ja semmoinen sanontahan on olemassa, että se kääntää kylkiä haudassaan. Jos jonkun mielestä vaneja nimeä käytetään väärin tai sopimattomasti. No minä sanon, että siinä tapauksessa Elvis pyörii kuin väkkärä haudassaan, jos hän kattelee tätä touhua Graclandin katolla. Sillä Elvis itse ei nimittäin tykkää tämmöistä ruljansta lainkaan. Se on yksi asia, joka on varma. Right, I'm left, she's gone. Right, and I'm left all alone. Well, he's trying to tell me so, but how was I to know? Like she was another one for me. You told me all along. You're right, our love was wrong. But now I'm changing my mind, 'cause she broke the tie of mine, and I know that she'd never care for me. Well, I thought I knew just what she'd do, like it's something that's so smart. Oh, you trying to tell me all alone, she'd only break my heart. I'm left, you're right, she's gone. You're right, and I'm left all alone. Well, she's going alone, I swear. But now I just don't care. For now, I'm falling for you. I'll make it up somehow. So happy we will be in a home for three, and I'll soon forget her, now I know. Well, I thought I knew just what she'd do. I guess I'm not so smart. While you try to tell me all alone, you don't break my heart. I'm left, she's gone. You're right, and I'm left all alone. Well, she's gone, I know not where. But now I just don't care. For now, I'm falling for you. No joo, ja nyt sitten oli jo mallit muuttunut täysin. Elvis sai jo aikaan melekosta kaaosta kaikkialla esiintyessään. Ensimmäisen kerran nähtiin yleisön menettävän järkensä. Tämmöistä ei oltu nähty ennen, eikä kuultu. Ja se huolestutti jopa Elvistäkin, varsinkin alussa. Kerran esiintyessään Arkansasin osavaltiossa
Ja Elviksellä oli vielä tässä vaiheessa vain yksi henkivartija, Red West. Eikä aina vielä paikalliset järjestetkään olleet ymmärtäneet tilanteen ehkä vakavuuttakin. Ihailijalama pääsi murtautuun takahuoneisiin. Ja vaikka Red West kerkesi vetästä monelta tajut kankale, ja ennen kuin pojat pääsi ikkunasta pakkoon, revittiin Elvikseltä paijat päältä ja housut alohousuneen päivineen. Ja kynnenjäljet pippelin varressa osoitti järkyttävästi, miten lähellä oli ollut totellinen katastrofi. Etteikö myös kulkuset olleet kadonneet saman tien alohousuneen päivineen arkansasilaisen teenitytön käsilaukkuun. Ja tämä oli yksi monista tämänkaltaisista tilanteista noihin aikoihin, joka aiheutti sen, että Elviksen turvallisuuteen alettiin panostaa tosissaan ja vakavasti. Ja kaiken tämän lisäksi vielä, 54 vuoden puolella, nimittäin 16. päivän lokakuuta, Elvis kavereineen saapui esiintymään ensimmäisen kerran suoraan radiolähetykseen suosittuun Louisiana Highride radio-ohjelman. Ja suosio ja menestys oli heti ensimmäisessä ohjelmassa niin kova, että Elvis esiintyi sitten vielä tässä samassa radio-ohjelmassa useita kertoja vielä 54 vuoden puolella ja useita kertoja myös 55 vuoden puolella sekä vielä jopa 56 vuodenkin puolella, jolloin hän oli jo maailman kovin tähti lyötyään itsensä läpi maailmanlaajuisesti. Heti vuoden 56 alussa. Tämä rolianssihan oli tämmöinen country-tyylinen suosittu radio-ohjelma, joka lähetettiin suorana lähetyksenä ainakin muutamaan Yhdysvaltain etelävaltioon, ainakin Mississippiin ja Floridan pohjoisosin ja Louisianaan tietysti kokonaan. Ja ottaa huomioon tämä meidän ohjelman luonteen, lähemmän mukaan tietysti heti tähän ensimmäiseen esiintymiseen. Ja heti kättelyssä kuuntelema myös ensimmäisen haastattelun pätkän, kun Elvis otetaan vastaan tähän ohjelmaan. Ja nyt, Munich Bowl Auditorium, Shreveport, Louisiana, 16. lokakuuta 1954. The Louisiana Hayride! Come along everybody, come along, come on Louisiana Hayride. We're gonna have a wonderful time at the Louisiana Hayride tonight. The CBS Radio Network presents one of America's leading country music shows, The Louisiana Hayride. And so this is how it all began. Once again, a much younger Frank Page introduces Elvis Presley for the first time. A few weeks ago, a young man from Memphis, Tennessee, recorded a song on the Sun label, and in just a matter of a few weeks, that record has skyrocketed right up the charts. It's really doing good all over the country. He's only 19 years old. He has a new, distinctive style. Elvis Presley, let's give him a nice hand. We've been singing his songs around here for weeks and weeks and weeks. Elvis, how are you this evening? It's fine. How are you, sir? Are you all geared up with your band all there? Geared up. To let us hear your songs? Well, I'd like to say how happy we are to be down here. It's a real honor for us to be, get a chance to appear on the Louisiana Hayride. We're going to do a song for you. You got anything else to say, sir? No, I'm ready. We're going to do a song for you. We've got on Sun record. It goes something like this. Why, that's all right, Mama. That's all right with you. That's all right, Mama. Just any way you do. That's all right. It's all right. It's all right, Mama. Any way you do. Well, for now, my Mama, she done told me. Papa done told me, too. Son, that guy you were fooling with, she ain't no good for you. But that's all right. It's all right. That's all right, my mama. Anyway, do. Mm-hmm.
baby, I'm leaving town, baby. I'm leaving town to shore. One of them, he won't be bothered with me hanging round your door, but that's all right. It's all right. That's all right, mama. Any way you do. Ha da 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 dee, a dee, a dee, a dee, a dee, a dee, a dee, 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 I need your loving. It's all right. That's all right, mama. Any way you wanna do. Ja näin Elvis heilui siinä ensimmäistä kertaa Louisiana High Ride-radio-ohjelmassa. Ja yleisölläkin tuntui olevan lystiä. Ja edelleen pysytään samassa ruljanssissa, mutta vain pari kuukautta myöhemmin. Eli 18. joulukuuta 1954. Elvis vetäsee Tweedle Dean, jota hän ei tiettävästi eläessään enää esittänyt missään. Eikä hän myöskään levyttänyt tätä eläessään. Elvis, have you got a two-minute version of Tweedledee-Dee? Yes, sir, I guess so. Let her flicker, then. Tweedledee-Tweedledee-Dee. I'm as happy as can be. Jiminy Cricket, Jiminy Jack. Let my heart go to lickety-clack. Tweedly, tweedly, tweedly dee. Tweedly dog, tweedly dog. Give it up, give it up, give your love to me. Tweedly dog, tweedly dot. Give me, give me, give me, give me, give me all the love you got. Ja näin säkättävällä ja paukkuvalla poikin romullaan patkatuaa Louisianan yöhön yhtä salaperäisesti kuin ovat saapuneetkin. Jättäen jälkensä sekasortoisen konserttisalin järjettömään kaaukseen. Ja nyt me rupeamme kuuntelemaan 55 vuoden puolelta näitä legendaarisia Sun Studio-levytyksiä. Ja ensinnäkin, tammikuun 8. päivä, 55. Elvis Aaron Presley täyttääpi tasan 20 vuotta. Ja meleekö se tienesi tuolla pojalla? Tällä menolla tienaa kohta yhtä paljon kuin isänsäkin. Kehuskelee isä Vernon ohikulkuville naapureilleen, räpsytellessään henkseleitään kuistilla. Clarissa äitillä oli ristiriitaiset tunteet. Naamaelimet vaihteli pitkin päivää. Välillä oli rauhallinen olo. Ehkä jopa ylpeyden tuntemuksia Gladysadin laajassa rinnassa. Varsinkin kun Elvis poika kävi välillä kotona ojentamassa äitille tilipussin. Sillä sai helvetisti pottumuusia. Sitten Gladysadin naamaelimet muuttu vaihteeksi huolestuneiksi. Kun Elvis poika lähti taas jopa viikkojakin kestävälle kiertueelle. I've been traveling over miles.
even through the valleys too. I've been traveling every day, I've been running all the way, baby, trying to get to you. Ever since I read your letter, where you said you loved me true, I've been traveling night and day, I've been running all the way, baby, trying to get to you. When I read your loving letter, then my heart began to sing. There were many miles between us, but it didn't mean a thing. I just had to read you, baby, in spite of all that I've been through. I kept traveling night and day, I kept running all the way, baby, trying to get to you. Well, if I had to do it all, I would travel night and day, and I'd still run all the way, baby, trying to get to you. There was nothing that could hold me or could keep away from you. When your loving letter told me that you really love me true, Lord above, you know I love. My way was dark at night, he would shine as bright as light when I was trying to get to you. Ja sitten helmikuussa 55 Elvis iskee pöytään lopullisen niitin. Levyttää kaksi levytystä Sun Studiolla Memphis Avenuella, joka pistää ensimmäisen kerran sekaisin koko Pohjois-Amerikan mantereen. Kuuntelemme ne molemmat perävilikkaan nyt. Nobody's fool, and now, baby, come back, baby, come. Come back, baby, come. Come back, baby, I wanna play out with you. Now, listen, let me tell you, baby, what I'm talking about. Come on back to me, little girl, so we can play some house. And now, baby, come back, baby, come. Come back, baby, come. Come back, baby, I wanna play out with you. All in the house, yeah. One thing, baby, that I want you to know. Come on back and let's play in the house so we can act like we did before. But come back, baby, come. Come back, baby, come. Come back, baby, I wanna play out with you. Hit it! Understand, I'd rather see you dead, little girl, than to be with another man. And I'd love it, baby, come back, baby, come. Come back, baby, come. Come back, baby, I won't play out with you. Oh, baby, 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 baby,
come back, baby, I want to play house with you. Well, that long black train got my baby and gone. Train, train, coming round, round the bend. Train, train, coming round the bend. Well, it took my baby, but it never will again. No, not again. Train, train, coming down, down the line. Train, train, coming down the line. Well, it's bringing my baby, cause she's my all, mine, she's my all, mine. Train, train. Train, train, coming round, round the bend. Well, it took my baby, but it never will again. Never will again. Vielä kerran lähemmän Louisiana Highridein elokuussa 55. Jossa ja jolloin pojat pöllyttää tulemaan mahdottomalla tohinnalla ensimmäisen hittinsä That's All Right Mamman. Kuulemin. That's all right, mama. That's all right with you. That's all right, mama. Just anyway. That's all right. It's all right. That's all right, mama. Anyway, do. Well, now my mama, she done told me. Papa done told me too. Son, that girl, you fool. In the way, she ain't no good for you. That's all right. It's all right. That's all right. Right, mama, anyway, do. I need your love. It's all right. That's all right, mama. Anyway, you want to do.